Paskonnaks sä sinne? Fobian debyyttialbumi 13.8. 4 kilometriä. 4 kaljaa. 4 hodaria. Noin. Aivan nyt, jos me kohta päätös. Okei, kiitti. Hyi vittu. Mitä sä laitat siihen? Tää näyttää ihan paskalta. No niin, Toblerone. Au. Tässä vesätään hodareita. Ei kai sua jänniä. Se on sua hyppää. Paskonnaks sä sinne? Se suihku. Debyyttialbumi ulkona ensi viikon torstaina 13.8. Ensimmäinen anteeksi pyyntö on albumin levyn nimi. Maailman paskin video.